Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Tällä kertaa pitkästä aikaa suoratoistopalvelujen ensifiilis, sillä Nordisk Film lanseerasi meillä Suomessa myös Nordisk Film Plus suoratoistopalvelun. Eli tämä uusi suoratoistopalvelu aloitti meillä, jossa siis Nordisk Filmin julkaisemia leffoja. Palvelusta löytyy kotimaisia leffoja, mitä Nordisk Film julkaisee, tai sitten heidän tuomiaan elokuvia, heidän levittämiään elokuvia. Eli suoratoistopalveluissa on paljon pohjoismaisia leffoja sekä sitten Hollywood-elokuvia. Ja meikäläinen ajatteli tehdä taas ensifiilis-videon, eli katsotaan mitä täältä Nordisk Film Plusan suoratoistopalvelusta löytyy. Meikäläinen otti sen tähän tietokoneen selaimeen, jotta mä saan sen siitä kaapattua ja katsotaan sitten vähän mitä sieltä löytyy. Tämä palvelu tosiaan on ihan uusi. Se toimii joko erillisesti Nordisk Film Plus-sovelluksen kautta tai sitten ruudun kautta. Hinta on 599 € kuukaudessa tai 4788 € vuodessa. Eli melko hyvään hintaan sen saa. Ja tosiaan ensifiilis-videolla sitten käydään vähän läpi, mitä palvelusta löytyy, mitä se pelittää ja niin poispäin. Ja ensimmäinen, mikä täytyy mainita, mä yritin ottaa sen telkkariin, mutta en saanut, eli ei löytynyt vielä meikäläisen Sonysta sovellusta Nordisk Film Plussaan, mutta puhelimeen sen sai heti ladattua, joten ainakin Apple TV Plus boksiin sen myös saa. No niin, mutta katsotaan mitä löytyy Nordisk Film Plussasta. Tosiaan ensimmäinen eeppistä kotimaista toimintaa. Siellä on Sisu, eli tuo ensimmäinen Sisu-leffa, Navapiirisankarit 2, pari muuttujaa, legendaarista, Kummelin kultakuume, ai että. Häjyt-leffa löytyy, Risto Räppäjä ja Viileä Venla, Mielensä pahoittaja, Vares 2, Jäätynyt enkeli, Luokkakokous 3, oi, vähän Renny Hareliinia. John Wick Chapter 4, eli kyllä niitä Hollywood-leffoja myös, eli Nordisk Film levittää meillä Suomessa John Wickia, joten sieltä löytyy se. Kikkaleffa, Se mieletön remppa, Green Book, no niin, vähän lisää ulkomaista leffaa. Täältä tosiaan löytyy kategoriat suomalainen suosikki, suomalaisten suosikit. Kato nyt, kun ei osaa sanoa edes. Katsotuimmat. Sitten on erikseen genre, animaatio, dokumentti, draama, fantasia, kauhu, komedia, lapset, musikaali, mystery, author, perhe, rikos, romantiikka, science fiction, seikkailu, sota, stand-up, onpa muuten paljon, suomi-tanska, toiminta, thrilleri, western, animaatio. Siinä se taisi kiertää jo ympäri vain. Sitten on elokuvakokoelmat, eli John Wick kokoelma varmaan kaikki. Kummelit, olisiko siellä kummelikokoelma oli useampaa. Varekset, Mielensä pahoittaja, Luokkakokous, Risto Räppäjää, Fallen After, Escape Plan, Onneli, Anneli, Rölliä, Pamsea, Taksia ja sitten ympäri. Sitten tulee tää 321 Action, eli toimintaleffoja. Tämä on muuten hyvä, kun se hyppää heti isoksi tähän. Se vierin on vähän vaikea aina sitten näyttää. Täältä löytyy aimo annos kaiken näköistä toimintaa. London Has Fallenit ja Escape Plan 2, 3. Rennyn Misfits. Sieltä tulee uusi Rennyn leffa teattereihinkin, niin täältä sitten voi katsella vähän vaikka vanhempia. Suuri puhallusta ja Doorman Sikariot, hyviä leffoja. Joo. Täytyykös meidän käydä katsomassa tuolla muuten? Mennään suoraan ylös, katsotaan vähän enemmänkin läpi näitä. Eli suomalaiset suosikit. Häjyt, Mielensä pahoittajat, kovia leffoja. Pitäisi katsoa uudestaan Pahat pojat. No niin, tästä nyt on hyvä katsoa, joten pistetäänpä testiin se seuraavaksi. Saako täältä lisätty tuosta omalle listalle? Noin. Mulla on oma lista siellä täynnä kaiken näköistä katsottavaa. Kummeleita useampaa, Kikka, Eila Rampe ja Likka,
Äkkilähtöä, Järven tarinaa, Lupausta, Olen suomalainen, Vares, Kotirauhaa, Kaapparia. Täällä löytyy aimo annos kaikkea legendaarista. Kyllä Ajai Rukajärven tietäkin pitäisi katsoa joskus taas uudestaan. Ja Kätilöt ja noin poispäin. Täältä kyllä löytyy. Toki tää on just lanseerattu, niin täällä voi olla vähän pieni valikoima tällä hetkellä, mutta se varmasti kasvaa. Ja sitten sen lisäksi myös siellä on vaihtuvuutta tietenkin jonkin verran. Seurapeli, Afteria. Tää on hyvä miettiä just sellaisia leffoja, mitä mä en oo itse katellutkaan. Levottomat pitäisi muuten myös katsoa uudestaan. En oo sitä vuosiin katellut. Spielbergin Fablemans. Hänelle tulee just uusi. La La Land. Ei oo kauan aikaa, kun kattelin sen juuri. Kuutamolla. Ja räppääjä. Tää on hyvä. Lapset tykkää Risto-räppääjä-leffoista, niin varmasti he niitä voi katsoa. Koputus. Tää on muuten yksi leffa, mitä mä en oo myöskään nähnyt, joten se voisi olla kans sellainen, mitä voisi katsastaa. Sitten actionit, käytiinkö me läpi? Sitten on Sisu, kotimainen komedia on erikseen. Joo, mutta täällä taitaa olla suurin piirtein. On täällä ehkä vähän muitakin kuin niissä, mitä aikaisemmin jo näki. Täällä on ihan hyvää komediaa ja legendaarisia leffoja. Täällä on paljon just niitä legendaarisia Nordisk-filmin leffoja. Luokkakokoukset ja sitten löytyy varastoleffat, kummeleita. Sitten on just Pahat pojat, Häijyt, jne. Paljon on kaikkea. Pohjoismaisia leffoja, yhdet vielä. Mä en ole vieläkään nähnyt sitä, joten pistetään sekin tonne listalle. Miehet, jotka vihaavat naisia. Tykkään näistäkin pitäisi katsoa oikeastaan koko trilogia. Siinähän se onkin. Voisi katsoa uudestaan jossain kohtaa. Hei, sitten on Reunion 2, eli eikös tää on nimenomaan mihin luokkakokous sitten perustuu. Täältä löytyy Clownia ja täältä löytyy vaikka ja mitä. Ehdottomasti kiinnostaa kyllä vilkuilla, mitä täältä löytyy. Täällä on oikeasti tosi paljon ja just näitä Mads Mikkelsenin leffoja, mitä mä en oo nähnyt, Jahtikin ja semmonen esimerkiksi ja näin poispäin. Mutta toivottavasti tää on semmonen video, että te tykkäätte katella tätä ja teitä kiinnostaa. Laittakaa kommentteja myös, että oleeko te jo tietoisia, että tämmönen oli kuin Nordisk Film Plussa. Aioks te ottaa tämmöisen palvelun? Mitä mieltä olette hinnasta, tarjonnasta? Ja totta kai hei, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä videosta. Pistä YouTube-kanava tilaukseen. Muistutukset kellosta päälle näitä, koska tulee uutta sisältöä. Totta kai kanavan tilaaminen myös auttaa meikäläistä. Tämä kanavan tilaaminen on ilmaista sinulle, mutta se on erittäin tärkeää meikäläisille ja kanavalle, joten kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilaajia. Ja Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon ja saavat nimensä johonkin päin videoon sekä sitten jakson kuvauksiin. Näin voit näyttää, että olet kanavan tukija, kanavan jäsen, tukija. Oikein paljon kiitoksia kaikille kanavan jäsenille. Jatketaan. Bombshell, Rajaton, Pokerface. Hei, Pokerface pitäisi myös katsoa. Russell Crowe kiinnostaa aina. Ja koodilla Leffahullu15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja
Löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Records Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Records Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät siellä sen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. The Whale, se on niin ihana leffa. Pitäisi katsoa uudestaan, mutta en tiedä kerkeekö, koska John Wickit on kuitenkin Plane. Mä en muuten vieläkään nähnyt Planea. Pistetään se listalla myös, jos sen kattelis. Mä tosiaan otin tän ilmaisviikon. Viikoksi saa ilmaiseksi. Mä laitoin viestiä Nordisk Film Plusalle, että hei, mahtaisiko olla saatavilla tällaista jonkunlaista lehdistölle suunnattua ilmaistilausta, kuukausitilausta, vuositilausta, koska esimerkiksi muilla tosi isoilla suoratoistopalveluilla sellaisia on. Meikäläiselle valitettavasti vastattiin, että ota se viikon ilmaiseksi, niin sitten voit katsella sen viikon verran ilmaiseksi. Mä saatte, just näin. Mutta tällä saatiin ainakin tämä video sitten tehtyä. 3000 vuoden kaipuu en ole myöskään vieläkään nähnyt, varmaan pitäisi sekin pistää listalle. Se on kuitenkin George Milleria. Ai, Nick Cagea. On muuten hyvä leffa. Joo, ja kuten aikaisemminkin tuolla näkyy, että oli vähän Liam Neeson ja Coda on myös tosi hyvä leffa. Täällä on paljon sellaisia, mitä on itse asiassa pitänyt katsoa, mutta en ole vielä katsellut. Niin täältä itse asiassa löytyy aikamoinen määrä kaikkea sellaisia. Pitäisi tutkia. Rattiraivo pitäisi katsoa uudestaan. Mä tykkäsin siitä. Se oli yllättävän hyvää. Russell Crovea. Oi selviytyminen, The Impossible. Siinä on myös tosi hyvä elokuva. Perustuu tosi tapahtumiin. 1917 en ole vieläkään nähnyt. Joku aina sanoi, että pitäisi katsoa. No niin, pistetään sekin listalle. Jos mä saisin sen vihdoin katseltua, niin olisi sitten siinä semmonen. Tästä tuli yhtäkkiä mieleen, että katsotaan tonne äkkiä. Ei me voida ihan katsoa nyt mennä, mutta kiitos kun hyppäsit sinne, kun mä halusin siihen infoon mennä. Kertooko tää info tarkemmin tästä leffasta tai jotain? Formaatti HD:tä. Mietin vaan, että onkohan täällä ollenkaan 4K:na mitään. Mä vähän epäilen, ettei ole. Seattle Fantasia seikkailut, siellä on nälkäpeliä, Robin Hood. Mä en muuten tätä Robin Hoodia vieläkään katsellut. Ja siitä on jo 8 vuotta aikaa. Tää on hyvä, että täällä on PFG ja sitten on erikseen Isokeltijätti eli IKJ. Eli varmaan toinen on suomeksi dupattu versio sitten. Siellä oli röllejä, Twilightteja, jonkunnäköistä tuhkimoa. Jotain en ole edes kuullut kaikista, mutta paljon löytyy sieltä. Hei, Ruudullinen Ninja 2. Näyttää mielenkiintoisilta. Mä en tiedä, onkohan meidän lapset nähnyt. No oli jossain suoratoistopalvelussa aikaisemmin. Niin ja näitä ihan ekoi Vares-leffoja pitäisi kans katsella. Ja sieltähän nyt on tulossa vihdoin syksyllä se Vares TV-sarja, mistä tein itse asiassa kanavalla video varmaan 3 vuotta sitten jo, vai mitä siitä on aikaa, kun olin siellä kuvauksissa. Olympus-leffat, tai se trilogia Fall on myös yksi, mikä pitäisi katsella. En ole sitä vieläkään katsellut. Lisää tähän listalle. Se on jännä jotenkin, tämä meni myös tämä, ettei se paina ihan niin kuin mä ajattelin. No mihin mä muuten jäin? Tähän. Oltiinko me tässä? Koska se hyppäsi salatti tosi jännästi. Nyt kato se jotenkin se isolla meneminen.
yllättäen aina välillä, kun selaimessa katsoo. En usko, että johtuu tästä sivustosta, vaan enemmänkin just selaimesta. Mutta tässä nyt saatte ainakin jonkunlaista ensifiilistä, mitä täältä löytyy. Täällä on tosi isolla valikoimalla kaikkea. Kyllä tämäkin on itse asiassa semmoinen, kun meinasin leffaan mennä katsomaan silloin aikana, mutta en ole sitä vieläkään nähnyt. Että on kyllä sinänsä jännä, että olin menossa leffaan, sitten tapahtui jotain ja nyt siitä on kulunut sit jo 3 vai 4 vuotta aikaa ja en ole vieläkään sitä nähnyt. Ja täällä on paljon Tummien perhosten kotia ja Hei tytöt, se oli hyvä leffa. Taas vähän Spielbergia. Täällä on aika hyvä määrä myös Spielbergin leffoja näköjään. Ja justinsa on tullutkin ensi-iltaan itse asiassa tämä Steven Spielbergin uusin leffa, tämä Disclosure Day. Mä luulen, että tämä video tulee ehkä ennen kuin sen arvostelu, joten meikäläinen on menossa sen kyllä katsomaan heti ensi-iltaan, niin varmaan tulee siitä sitten arvostelua kanavalle tuossa lähipäivien aikana. Täällä oli tosiaan myös ensimmäinen Veitset esiin. Mä katsoin sen itse asiassa just tuossa noin, koska mä en ollut sitä nähnyt kokonaan silloin, kun se tuli, mutta jatko-osat olen nähnyt, niin sitten 3. leffan jälkeen päätin katsoa ton ekan nyt sitten vihdoin kokonaan. Täällä kyllä löytyy, taksileffojakin löytyy, kaikki ilmeisesti, Red-leffat. Vareksista, oliko täällä mitään muuta? Täällä ei tainnut olla muuta kuin noin 2 ekaa Varesta, ellei nyt ihan väärin nähnyt. Joo, täällä on sitten tämmönen luokkakokous-pätkä tulossa pian. No niin, tämäkin on ihan hyvä. Sieltä tulee heinäkuussa Spedeä. Mielensä pahoittajat eskorttia etsimässä. Joo, sitten Donnie Darkota. Ja no se menikin nopeasti läpi. Hulvattomia komedioita. Nyt tää hyppäsi muuten taas tähän, että isona tulee. Joo, ja nyt se jäi tohon jumiin, ettei saada mun mennä tuolla noin nuolella eteenpäin. Spy Who Dumped Me, Mahdoton yhtälö, joo, Clownia löytyy useampia. Täällä kyllä löytyy koko perheen suosikit. No niin, nyt on täällä, mitäs meidän lapset. On paljon kyllä leffoja, mitä meidän lapset on nähnyt. Ne on nähnyt esimerkiksi kaikki nuo Risto Räppäjä-leffat. Olikos täällä nyt? Kyllä tätä ainakin osa niistä näyttää löytyvään, mutta ei kyllä kaikkia selvästikään, vaikka aika monta siinä taisi mennä. Kaikki oikein. Rakkaani merikapteeni. En ole muuten tätäkään vielä nähnyt. Klaus Härö, sitähän on kehuttu. Pitäisi varmaan sekin katsoa. No niin, lisätä se listalle. Toki tässä on vaan se hyvä, että jos mulla on tää viikon kokeilussa nyt niin ei siinä hirveän montaa leffaa ehdi viikossa katsomaan. Varsinkin kun sen verran paljon tulee nyt teattereissa semmoisia, mitä pitää mennä katsomaan. Ja mulla on tuossa mielessä pari muutakin projektia, mitä pitäisi kotoon katsella, niin katsotaan, tuleeko näistä nyt sitten oikeastaan mitään, et kerkees katsomaan. Tositarinaan pohjautuvia leffoja. Aina yksi mun suosikki. Joo, on aina ihan mielenkiintoista katsella tositapahtumiin perustuvia leffoja. Täälläkin löytyy aikamoinen kattaus sellaisia, joten se on tosi mukavaa, että löytyy iso määrä sellaisia, ja se on tuossa omana kategoriana. Sitten on ihan suosituksemme, eli ne suosittelevat sitten. Joo. Mut joo, laittakaa hei kommentteja. Mitä mieltä te olette? Aiotteko te käydä testaamassa? Näittekö te tässä videolla jotain kiinnostavaa, mitä on oikein pitäisi ehdottomasti katsoa? Vai onko se vaan niin, että onko meillä suoratoistopalveluja jo aivan liikaa? Onko nämä sellaisia, että nämä leffat on ollut monessa eri paikassa ja nyt ne kootaan tänne, niin sitten ehkä lähtee sieltä muualta pois. Ja taas tarvii maksaa lisää. Joo, tämä ei ollut kuin 6 euroa kuussa, mutta jos sä ajattelet aina noin, niin hetken päästä sulla on kaikki ne suoratoistopalvelut silti, niin siitä voi tulla aika kallista, vaikka se yksi olisikin vaan sen 6 euroa kuukaudessa. Mutta laittakaa kommentteja, kiinnostaako teitä? Ja jos kiinnostaa, niin kertokaa ihmeessä, oletteko ottaneet tämän tai aiotteko ottaa ja mitä kautta te
Katoitte tätä? Otitteko te sen sovelluksen? Toimiiko se teille jollain laitteella, telkkarissa niin poispäin, vai menittekö ihan ruudun kautta? Eli sitäkin kautta pystyy tämän katsomaan. Täällä oli tosiaan kirjoihin perustuvia ja sitten oli hyvän mielen leffoja ja hei, hauska Krista Kososen leffat erikseen. Krista Kosonen on tietty isosti, no niin, ei se ollutkaan niin helppo taas. Isosti esille, kun tuli tää uusi Backrooms, jossa hän oli, niin hauskaa, että sieltä on erikseen sellaiset unohtumattomia säveliä, eli vähän niin kuin musiikki, leffoja sitten. Elokuvia Jussi Vataselta. Joo, no sekin on ihan hauskaa, että on Vatasen leffat erikseen sinne lyötynä. Aleksi Mäkelän elokuvia, no niin se on aina, koska Mäkelän leffoja, no siinä on, katsotaan, siinä on ihan hyvä kattaus, kyllä. Tähtenä Pihla Viitala, elämänkerrallisia elokuvia, niin nyt on erikseen elämänkerrallisia leffoja. Oscar-ehdokkaat vuosien varrelta. Täälläkin on melkein, no on täällä jotain muuta, mitä ei jostain kategoriasta löytynyt. Aina voi löytää kaiken näköisiä. Toki tuolla on hakukin ihan, jos semmonen voi käydä sitten vähän etsimässä. Klaus Härön leffoja, historiallisia draamoja, dokumentteja, salattuja helmiä. No niin, katsotaan se. Midsommar, hei. Mä en ole vieläkään nähnyt Midsommaria ja nyt on tulossa juurikin juhannus, joten mikä sen parempi idea kuin katsoa se Midsommar. Ja täältä se löytyy. Nonni, sen mä taidan katsoakin, kuulkaas, hetken päästä tästä. Se voisi olla se, minkä mä pistän täältä pyörimään. Joo, täältä löytyy sitten perusehdot, tietosuoja-apua, ota yhteyttä ja tuolta saa kieltäkin vielä kai valittua ja sitten on chattiin pääsee, kun täällä on. Täältä saa erikseen lasten puole, täällä on etusivu, mihin voidaan hypätä. Tuolta on pudotusvalikko, sieltä löytyy, oho, eiväs mennäkään katsomaan, siellä on salaisia tietoja. Nonni, sinne näkyy. Nyt kaikki näki ne mun tiedot. Hyvä juttu. Pitää piilottaa ne. No niin, mutta siis tämmönen ensifiilis video. Tää nyt oli se, mitä mä näytin teille, on se mitä mä näen. Eli mä en tosiaan aikaisemmin ollut täällä sivustolla vielä käynyt muuta kuin ihan vaan tein ton tilin tänne, että pääsis selailemaan. Mutta tosiaan, nyt käydään vähän katsomassa jotakin leffaa ja näin, mutta mä tosiaan äkkiseltään sanottuna luulen myös, että 4K:ta täällä tuskin oli tarjolla, mutta HD:tä sentään löytyy. Ja hei, muistakaa vielä, pistäkää peukku, jos tykkäsitte tästä, pistäkää kanavatilaukseen, ottakaa Leffahullun somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!